Se on Henkka tässä, moi. Tässä on viimeinen viikko tultu oltua merellä, mutta nyt ollaan mantereen puolella jo. Ja tässä on sen verran tullut autossa istumista, että nyt on pakko saada breikki. Ja lähdetään tutustumaan Riihikosken laavuun ja patoon. Ja padolla mä oonkin käynyt aikaisemmin, mutta siellä laavulla en. Joten tänään on hyvä korjata asia. Mutta pitemmittä puheitta, ei muuta kuin matkaa. Tämmöisessä risteyskohdassa. Mun oikealta puolelta lähtee padolle polku. Selän takana on silta, josta näkee kivasti ton kosken. Ja sitten vasemmalta puolelta lähtee sinne laavulle maisemapolku. Ja sinne me suunnistetaan mun ekana. Nyt ollaan tässä mainostamani laavun vieressä ja tuossa matkan varrella kyltistä selvisi, että tännehän on tullut paljon uutta polkua, josta mä en tiennyt mitään. Ja nyt mulla ei ole mitään saumaa lähteä sitä kiertämään, koska valo hiipuu aika nopeasti. Jää vähän semmoinen kutkuttava tunnelma, että pitäisikö tänne palata uudestaan muutaman viikon päästä, kun ruska on päässyt alkamaan kunnolla. Tämä voisi olla tosi hieno paikka. Mutta nyt pitää palata takaisin ennen kuin tulee pimeää ja ekana suunnistetaan sille sillalle ja sieltä sitten vielä padolle. Nyt on tämä pieni iltakävely tehty ja kuten ympäristöstä näkyy, niin valo on jo ajat sitten loppunut ja olisi kannattanut olla ehkä puoli tuntia aikaisemmin paikalla, niin olisi saanut parempia kuviakin. Toi pato nyt ei kovin kummonen ole ja silta on semmonen ihan ok, mutta toi maisemapolku jäi oikeasti todella paljon kutkuttamaan. Ja nyt mä jo suunnittelen pienessä päässäni, että miten tänne saisi jonkun kivan perheretken syksyllä aikaiseksi. Kiitos kun katsoit video ja ei muuta kuin moro!